Niin, tuo ensimmäinen erä alku ei missään nimessä ollut meille hyvä alku. Tietysti siinä on vähän taustalla oikeastaan nuo viime viikon pelit, että ei niinkään fyysisesti, vaan ennen kaikkea henkisesti. Me laitettiin tärkeitä pisteitä viime viikolla tuolta Kalpalta ja Tapparalta, ja se kyllä näkyy niin kuin semmoisena pienenä henkisenä juttuna tuossa. Ja kuitenkin sitten pystyttiin roikkuu siinä pelissä hyvin kiinni. Ja sekin on taito siinä hetkellä, kun se peli ei ihan rullaile silleen, kun sen pitäisi rullata, niin sitten pystytään kuitenkin pitämään se oma maali tilkittynä. Ja toisen erän me pikkasen pystyttiin parantamaan, no okei, se oli aika rikkonainen erä. Paljon oli jäähyjä suuntaan ja toiseen. Ja sitten niiden jäähyjen jälkeen niin ei ihan taas niin kuin, se oli vähän semmoista pingistä siinä vaiheessa. Kolmanteen erään kuitenkin kova usko siitä, että taka-ajoasemasta me pystytään tulemaan peliin vielä mukaan. Ja, tehtiin yksi maali ihan oikein, näkyyhän siinä selkeä potkuliike, että se hylättiin. Se oli hyvä, että tuomarit katsoi sen, se olisi ollut ikävä, jos siitä olisi tullut jotain. Ja sitten kuitenkin maltettiin tehdä sitä peliä ja painaa tasoihin vielä se peli. Ja siitä pitää olla tyytyväinen. Ja sitten paikkoja oli jokunen meillekin tuossa jatkoajalla, mutta taisi olla jokunen enemmän HPK:lla. Rankka reihi ja Jaatisen Antti sitten ratkaisi. Erittäin tyytyväinen pitää olla kahteen pisteeseen. Kiitos Jyrki. Atu. Joo, onnittelut Jykälle ja Jypille voitosta. Kovalle joukkueelle hävittiin tänään ja molemmilla omat paikkansa voittaa tämä ottelu ihan varsinaisella peliajalla. Ja ei tämä sinänsä mikään huikea jääkiekko-ottelu, mutta äärettömän kovaa kamppailua ja sitten se välillä musti vähän miekkailuakin. Ja sitä kiekkoa siirreltiin puolelta toiselle ja sitten oikein peli syntynyt kummallekaan, mutta kovaa vääntöä loppuun asti ja nämä tasapisteet tyydyttää.